Nyt on mun mielestä muuttu tuo järjestys tuossa, mutta mä en luota tähän nyt enää ollenkaan. Mutta käy kysymässä, ehkä ne tietävät siellä, mitä tapahtuu. Hilpasen tuonne alas, niin saan samalla käytyä vähän tuolla tyhjennysosastolla ja lähden vilkaisemaan, miltä ne donitsit näyttää. Joo, kyllä Toni, se niin meni, että Seppä oli viides. Se taitaa tuo meidän ajanottojärjestelmä näyttää vielä tuon maalintulokierroksen, niin se vähän hämää aina. Nuori mies oli kyllä hyvin heti kartalla, että hän oli viides. Mä hetken jo säikähdin, että sä puhuit musta tai susta nuorena miehenä, että me oltiin kartalla, mutta me ollaan pudottu jo joku 27 vuotta sitten. No se on sitä luokkaa. Onneksi tässä ollaan vielä nuoria, tai siis komeita, ei nyt tarvitse joo, niin nuoria. Mutta. Joo, no se on edes jotain hyvää, voi luojan kiitos. Kyllä. Hei, me mennään Master and Heavy-luokkaan. Pari alkuerä vetoa vielä. Master ja Heavy, Juhan Vilo, Toni Lindholm. Lähtevät siitä eturivistä, sitten Topi Tuulainen ja Tero Saari seuraavasta, Jussi Kohtala, Vesa Salminen, Jani Fokin, Jaakko Einio, Sofia Kohtala, Jari Hartikainen, Robert Koistinen, Mikko Seppänen, Simo Mustonen, Janne Jämsen, Kenno Märtsimaa, Pekka Ruippo, Joonas Nissinen, Jani Malin, Juhan Svaan, Joni Seppälä, Pekka Keränen, Eero Haarjärvi, Henrikka Nissinen, Janne Semeikka, Aimo Niemi.
Näin, siellä alkaa kaikki olla valmista. Sitten pötköihin mennään. Vilo Lindholm eturivistä. Ja siitä matka, ja jälleen Saari tulee sieltä välistä, menee sinne Vilon perään. Lindholm menee nyt kärkeen, ja mitä siinä tapahtuu seuraavaksi? Nyt katsotaan sitten, Lindholm ottaa nyt loistavan startin. Nyt onnistuu, eikä jäädä sinne, tavallaan ei jäänyt mihinkään pussiin, eikä mihinkään, vaan se meni loistavasti. Vilo seuraa sitten Lindholm ja Saari. Saari ajattelee, että tehdään sama temppu, mennään sinne Vilon perään, jos hän ampuu sitä kärkeen Lindholmin ohi, mutta Lindholm aavisti tämän, pystyi sitten haistelemaan tilanteen ja otti tuon kärkipaikan itselleen. Ei antanut nyt tämän parivalikon yllättää. Lindholm kärjessä, Vilo kakkosena, Saari kolmos paikalla, ja mielestäni Jussi Kohtala on noussut sitten sinne neljänneksi. Häntä seuraa siinä Topi Tuunainen, ja katsotaan sitten, kuka Tuunaisen perässä on. Mulla loppuu sitten tuntemus näihin autoihin, kypäriin, kuljettajien, haalareihin ja ynnä muuhun sitten siinä vaiheessa, kun oikeastaan tuo kärkipari Kohtalan valkoisen auton sinne verran tunnistaa. Jani Fokin sininen haalari, vihreä kypärä, niin sen vielä siellä. Kun kärki on vaihtunut, Juhan Vilo on ottanut ykköspaikan, Lindholm kakkosena ja Saari kolmantena, ja tiukasti tämä kolmikko nyt sitten rypistelee siellä. Juhan Vilo tekee muutaman metrin eroa siinä, mutta Lindholm seuraa tiukasti. Saari on sitten Lindholmin peesissä, kun mennään tuonne hevosen kenkään, ja yrittääkö siellä Saari sitten saman tien kuitata Lindholmia? Ei ainakaan vielä onnistu senior heavy-luokan kuljettajista. Siis se Juhan Vilo siellä kärjessä masterluokan ykkönen, Toni Lindholm kakkospaikalla ja senior heavy-luokan Tero Saari siinä sitten siellä kolme ja luokkaansa kakkospaikalla tällä hetkellä. Ja pieni ero siinä on, sen jälkeen tulee Jussi Kohtala siinä komeasti tykittää nelospaikalla tällä hetkellä, kun ollaan tuolla kolmospisteen kohdassa, ja sieltä sitten lähdetään taas. Nyt lyödään lämää auki ja mennään kohti vitospistettä ja hevosen kenkää. Eikä ole päässyt siellä Juhan Vilo sitten karkaamaan, ja oikeastaan tuo koko kärki, se pysyy aika hyvin kasassa tällä hetkellä, eikä Kohtalakaan ole siitä joutunut kyllä yhtään heittämään pyyhettä kehään, vaan on siinä kohtuu lähellä tuollaisella hyvällä näköetäisyydellä vielä. Hänen perässä sitten Topi Tuunainen ja Jani Fokin, Vesa Salminen siinä siellä seitsemän tällä hetkellä. Katsotaan, miten Salmisen kisa lähtee tästä sitten etenemään. Hänen perässä sitten Jaakko Einio siellä 8, 9, Jonas Nissenen ja Jari Hartikainen on siellä 10, 11, Sofia Kohtala, 12, Robert Koistinen, 13, Juhan Svaan. Edelleen siinä sitten Mikko Seppänen, Jani MC, Simo Mustonen, Jani Malin, Joni Seppälä, Pekka Ruippo, Eero Haarijärvi, Kenno Määritsemaa, Pekka Keren, Aimo Niemi, Henrikka Nissinen, Janne Shemekka. Ja nyt on Juhan Vilo pystynyt tekemään pientä eroa, sitten siinä on muodostunut toinen kolmikko, eli Lindholm, Saari ja Kohtala on noussut nyt sitten siihen. Kohtala nostaa sieltä kättä pystyyn, ilmoittautuu mukaan tuohon niin sanottuun palkintokorkeataisteluun tässä alkuerässä. Ja nyt on kova taistelu. Nyt on siinä Saari ottanut sitten kakkospaikan Lindholmilta, eli Saari kakkoseksi, Lindholm on siinä. Ja nyt lähtee siellä sitten Kohtalan yritys, ja hän nousee siihen Lindholmin edelle. Kohtala vastaan Lindholm, ja Kohtala vetää tässä taistelussa pidemmän korren. Nyt on kaksi senior heavy-luokan kuljettajaa kärjessä, eli Juhan Vilo, se Tero Saari kakkosena, ja sen jälkeen sitten kaksi masterluokkalaista siinä. Eli Toni Lindholm ja Jussi Kohtala, tai toisin päin tietysti Jussi Kohtala ja Toni Lindholm. Sitten Topi Tuunainen ja Jani Fokin siinä seuraavat. Kiva nähdä, pystyykö sieltä sitten esimerkiksi
tai pystyykö Toni Lindholm siellä pysymään siinä kohtalan beesissä ja haastamaan häntä vielä. Nyt siinä on tuo nelikko tuollaisilla muutaman mitrin tasaisin välein, ja sen jälkeen tulee vähän tiukempi tuossa Topi Tuunanen ja Jani Fokin sitten siinä tämän nelikon jälkeen, ja heidän perässään sitten Vesa Salminen ja pieni väli taas, ja Jaakko Einio on sitten, sen jälkeen tuleekin vähän pidempää väliä, mutta tuo kärki on siinä, Juhan Vilo, minuutti 45 sekuntia ajoaikaa vielä jäljellä, ja Vilo on ottanut sen ykköspaikan, Saari on toki siinä aivan niskassa, eli ei Juhan Vilo siinä ole kyllä karkuun päässyt oikeastaan metriäkään, vaan tuo tilanne on säilynyt hyvin ennallaan. Vilo, Saari, ei tule paljoa eroa. Jussi Kohtala kolmantena, Toni Lindholm neljäntenä. Olin vähän tuossa katveessa, en välttämättä ihan kuullut, kommentoitko juuri asiaa, mutta kuvan ulkopuolelta kerrottakoon, että Janne Jämseniltä pelit vähän leipäsee niin sanotusti kiinni ja mies ajautuu tähän varikon kumivalliin. Ei mitään hätää, tuolla hymyssä suijo riisuu kuteitaan, mutta koneet taisi hajota nyt tähän väliin. Okei, ja mä en ole missään vaiheessa, en ole kyllä valitettavasti, tai en ole nähnyt tätä koko tilannetta, eli olen seurannut sitten justiin jotain muuta, mutta se oli vähän pahempi munkki sitten, kun näin käy. Mutta hyvä, ettei siinä mitään sen vakavempaa sitten sattunut. Joo, vähän näytti siltä, että takapyörät löi jumiin, niin eiköhän se ole merkki siitä, että hirtti niin sanotusti kiinni. Kyllä vain. Vilo, Saari, Kohtala, Lindholm. Ja edelleen tuossa nelikossa on tuollaiset hyvin säntilliset. Siinä on niin kuin armeijan ojennukseen tehty nuo välit. Eli siinä on laitettu kättä toisen olkapäälle ja määrätty, että tällä väleillä ollaan. Katsokaa nyt. No, viivottimella mitattu nuo välit. Tai millä rullamitalla nyt ikinä onkaan. Viivottimella voinut tehdä paljon muutakin. Omasta kouluajasta tulee mieleen viivottiin, millä läpsästiin vaan meikäläistä sormille aina. Joskus vähän muuallekin, mutta siinä oli viivotin käyttö, mitä opettaja käytti viivotinta. Kyllä, ihan samassa veneessä ollaan. Ja meikälän kun on laivaston miehiä, niin ei ymmärrä kyllä noista ojennuksista mitään. Meillähän oli siellä vaan pelastusliivit ja muoto vapa. No laivastossa minäkin olin, mutta kyllä mä jotain siellä vissiin olen oppinutkin. Mutta sulla on ollut kovempi kuri kuin mulla. Joo, me oltiin välillä itsekin kurinpitäjinä. Juha Vilo, Tero Saari, Jussi Kohtala, Toni. Joo, mehän voidaan tässä keskustella vaikka armeijajuttuja, kun saa nähdä kauan, kun me päästäisiin juttelemaan, kun joku tulisi vetämään tepselin seinästä. No viimeinen kierros käynnistyy Juhan Vilo, Tero Saari, Jussi Kohtalan välillä sitten Toni Lindholm siinä nelospaikalla. Eli nyt katsotaan sitten, vieläkö tässä joku iskee jotain korttia pöytään. Näyttäisi siltä, että kyllä Tero Saari siinä aavistuksen on Juhan Viloa saavuttanut, mutta ei ehkä mitään sen dramaattisempaa siinä. Ei pääse ihan semmoiselle etäisyydelle. Vilohan iski edellisellä kierroksella tuolla nimenomaan tuli tuohon. Tuossa oli se peitto ja sen jälkeen Vilo tuli tuossa kohtaa ohi, mutta nyt ei tarvitse sitä tehdä, koska ollaan tehty jo. Sitten hyvissä ajoin siirrytty tuonne kapellimestarin tontille ja sinne, siihen pönttöön ja näin, ja siinä pöntössä Vilo myös keikkuu ruutulipulle asti, viimeinen kaare, ja Juhan Vilo ottaa tästä toisen ykkössijan ja on siis lähdön ja senior heavy luokan ykkönen tässä toisessa alkuerässä. Tero Saari on kakkonen, kolmas on Jussi Kohtala, neljäs Toni Lindholm, viides Jani Fokin, kuudes Vesa Salminen, seitsemäs Topi Tuunainen, kahdeksas Jaakko Einio, yhdeksäs Joonas Nissinen, kymmenes Jari Hartikainen, 11 Sofia Kohtala, 12 Robert Koistinen, 13 Juhan Svaan, Simo Mustonen, 14, 15 Pekka Ruippo, 16 Joni Seppälä, 17 Kenno Märtsimaa, 18 Eero Haadijärvi, 19 Jani Malin, 20 Pekka Keränen, 21 Henrikka Nissinen, 22 Janne Semeekka, 23 Mikko Seppänen, 24 Aimo Niemi, ja tosiaan Jämsiä joutui. Kato, Lauri, sanoppa uudestaan tuo. Mitä sä sanoit äsken? Tässä olisi laku, että juttu luistaisi. Kiitoksia, Lauri. Mulla oli vielä vähän jäljellä tuosta edellisestä, mutta saanko mä viedä kotiin loput, että mä saan siellä kotimatkalla? Joo. Mites meinaat finaalissa ajaa? Palkintopallille.
Loistavaa. Tsemppiä, Lauri. Kiitos. Näin, Lauri Halonen toi meille tänne uuden pussin. Oikein paljon kiitoksia. Taas on Kouvola lakritsia täällä. Tuoretta lakritsia pussillinen, joten täytyy sanoa, että kotimatkakin täältä tuonne Vaasan viereen, niin sekin taitaa sujuu tänään rattoisasti lakritsaa mutustelle. Mutta näin, hei. Kiitoksia Laurille, kiitoksia Master ja Heavy-luokan artisteille. Ja ei muuta kuin otahan sieltä, jos saat, niin jonkun haastattelun, jos ehdit. Joo, se on helppoa se haastattelu. Kyllä meikäläinen oli välillä tuossa vähän varjosassa, niin sanotusti tyhjennystalkoissa, mutta häkkiä tästä hilpasen takaisin.